Hei! Tervetuloa Vauvaloruun. Nimeni on Linda. Vauvalorussa lorutellaan, lauletaankin vähän joskus. Koska minulla ei ole omaa lasta täällä, niin minulla on mukanani Nalla. Teen Nallalla ne liikkeet, jotka sinä voit tehdä vauvasi kanssa. Vauvalorussa voi tietenkin olla myös vähän vanhempia lapsia, mutta liikkeet ovat samat. Jos jokin liike ei tunnu sinusta hyvältä, voit tehdä jonkun toisen liikkeen, joka tuntuu sinusta ja vauvastasi hyvältä tehdä. Aloitetaan. Elva tolva, luppakorva, iso varvas, kantapää, piste, pilkku, huutomerkki, nyt alkaa loruhetki tää. Se oli meidän aloitusloru. Kierrän, kierrän kaupunkia, katson ikkunasta, katson akkunasta, astun alas portaita, pirisytän kelloa, pyyhin jalat, astun sisään ja istun tuoliin. No niin, nyt otetaan runo leipomisesta. Laita lapsesi syliisi. Leivotaan, leivotaan nallasta taikinaa. Tästä tulee kakku, täältä nousee muffinsit ja täältä tulee pullat. Ja rusinoita päälle, nam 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 nam. Seuraavaksi otetaan vatsaloru. Pom pom pokkaraista, tuollon kaksi kakaraista, toinen likka. Toinen poika ja puurovati keskellä. Seuraavaksi lauletaan pienet sammakot. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Pienet sammakot, ne lystikkäitä on. Ei korvia, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Ei korvia, ei korvia, ei häntää laisinkaan. Pupujussikat, ne lystikkäitä on. Pupujussikat, ne lystikkäitä on. On korvia ja häntän tyypykkä. On korvia ja hännän tyypykkä. Seuraava loru on vähän jalkojen kanssa. Ja koska Nallalla nyt on aika pienet jalat, niin selitän ensin, miten tehdään. Eli alussa näpytellään vaan lasten jalkapohjaa ja lopuksi laitetaan kenkä päälle. Koko kämmenellä kenkä päälle. Eli loru menee näin. Niku naku nauloja, putruu jalkaan, putruu jalkaan. Ja tässä voi hyvin tehdä toisen niku nakun toiselle jalalle ja toiselle jalalle. Eli näin. Niku naku nauloja, putruu jalkaan. Tämä voi vaikka lausaa, kun laittaa kengät päälle. Tämä loru on kivempi, jos ollaan seisten. Körö, körö, kirkkoon, papin muorin penkkiin, ruskealla ruunalla, valkealla varsalla, kirjavalla kissalla, koli päällä koiralla, peltojen ylitse, aitojen aletse, kilikello kaulassa, punaisessa nauhassa, hupsis, hupsis, hui! Sitten otetaan loppuruno. Tämän runon voi myös tehdä istuen. Elva tolva, luppakorva, iso varvas, kantapää, piste, pilkku, huutomerkki, nyt loppuu loruhetki tää. Jos haluat vähän lisää lorutuksia vauvan kanssa, niin tässä on hyvä kirjavinkki. Eli vauvan kanssa. Tässä on runoja suomeksi ja ruotsiksi. Ja tässä myös kerrotaan nämä liikkeet, jotka voi tehdä vauvan kanssa. Nämä liikkeet ovat tietenkin myös vain suosituksia. Voit varata tämän ja hakea sen kirjastosta. Kiitos seurasta. Toivottavasti tulet myös uudestaan. Sipoon kirjasto julkaisee yhden vauvaloruvideon kuukaudessa koko kevään ajan.